LabWorld julkisti tänään Q3:n liiketoimintakatsauksen ja tuttuun tapaan haastattelussa yhtiön toimitusjohtaja Jarmo Pekkarinen. Tervetuloa haastatteluun, Jarmo. Kiitoksia. Aloitetaan ihan perinteisellä kysymyksellä tuosta teidän Q3:n kehityksestä. Liikevaihto laski ja tulos liikevaihdon mukana, mutta miten Q3 meni suhteessa teidän odotuksiin? Joo, kuten me kerrottiin tuossa otsikossa, niin liiketoimintahan kehittyi odotusten mukaisesti ja myöskin viitattiin vielä tulevaisuuden näkymät on niin ennallaan. Ja tietenkin tämä rakentamisen markkina on ollut kohtuullisen haastava ja siihen nähden niin ollaan itse näihin lukuihin ihan tyytyväisiä. Ja liikevaihtoa meillä tuli se vajaa 11 miljoonaa euroa ja käyttökatetta 1,3 miljoonaa euroa ja sitten tätä liikevoittoa, niin liikearvo poistoi noin 1 miljoona euroa. Ja sitten jos katsoo tammi-syyskuun lukuja, niin vajaa 30 miljoonaa liikevaihtoa ja sitten käyttökatetta 3,9 miljoonaa ja sitten liikevoittoa ja liikearvo poistoi niin 2,9 miljoonaa euroa. Ja kuten kerrottiin tuossa niin tiedotteessa, niin pidetään näitä lukuja tyydyttävinä ja tähän markkinatilanteeseen nähden niin ihan niin kuin ok lukuina. Tosiaan vähän päälle 9% oikaistu liikevoittomarginaali tuosta Q3:lta. Tässä varmaan jonkun verran näkyy se, että liikevaihto tulee alas ja tehtaalla työkuorma pienenee, kiinteät kustannukset jakautuu alemmalle tuotantomäärälle. Miten kommentoisit teidän kannattavuuden kehitystä eri yksiköissä tässä Q3:n aikana? Onko sillä isoja eroja? No onhan siellä eroja. Totta kai jos katsoo, niin kuin me on kerrottu tässä kattoelementti liiketoiminnasta, joka nyt kuitenkin on meillä se suurin tuoteryhmä, niitä tuotteitahan valmistetaan tuolla Pälkäneen ja Vetelin tehtailla. Ja jos me katsotaan sen puolen niin kuin tätä EBITDA, eli liikevoitto ilman liikearvon poistoja, niin sehän kokonaisuutena edellisvuodesta hieman parani. Sitten jos katsotaan sitten tämän seinäpuolen, niin kuin, eli pyhänä yksikön lukuja, niin totta kai se liikevaihdon lasku on täällä ollut tosi raju ja sitten niin kuin se näkyy myös sitten luvuissa. Ja tuossa, missä Antti viittasi tosiaan näihin kiinteisiin kuluihin, niin kiinteäkulut niin kuin aika lailla edellisvuoteen verrattuna, niin samalla tasolla kuin edellisvuonnakin. Ja sitten kun myyntikateen volyymi tippuu ja myyntikateen prosentti myöskin hieman tippunut, tosiaan ollaan sitten tähän tilanteeseen nähdään ihan tyytyväisiä, että on pystytty hyvin puolustamaan kuitenkin sitten sitä myyntikatettakin, niin sielläkö tosiaan liikevaihto tippuu, sitä kautta sitten hieman myyntikate prosentti myöskin ja sitten myyntikate euro kertymä, että sitten kun kiinteäkulut suurin piirtein samalla tasolla, niin sehän näkyy sitten tuolla alempana luvuissa, mutta tämä on volyymibisnestä ja kun volyymi tippuu, se näkyy aika voimakkaasti tuolla sitten myöskin luvuissa. Teitte kuitenkin tosiaan Pyhänän tehtaalla 2 vuoroa tässä kesäaikana, niin onko tämän tulkittava niin, että parempien kannattavuustasojen saavuttaminen konserniin sen yksikön kautta vaatii vaan yksinkertaisesti korkeampaa volyymia vielä? Joo, mehän tosiaan siirryttiin Pyhänän yksikössä elokuun puolivälissä, eli tämä Q3:n puolivälissä siirryttiin 2 vuoroon. Ja totta kai sitten aina kun volyymi kasvaa, niin se myöskin näkyy sitten niin kuin luvuissa. Ja heinäkuuhan tyypillisesti myös sitten on vähän hiljaisempi kuukausi myös sitten muissa liiketoiminnoissa. Mutta nyt ollaan tosiaan Pyhänän tehasta ajettu myös sitten täydessä 2 vuorossa tuosta elokuun puolivälistä lähtien. Ajatteko myös loppuvuoden 2 vuoroa Pyhänälle? Kyllä me ajetaan, että tilannehan on tosiaan, jos katsotaan tuo tilauskantaa meidän tämän tarkastelujakson lopussa, niin tilauskantahan kehittyi, oli siis suurempi kuin vuosi sitten vastaavaa aikaa. Ja tuosta jos lasketaan vaikka nyt tasaisen vauhdin taulukolla, mehän ollaan reilu 40 miljoonaa euron vauhdissa siellä, ja jos ajatellaan vaikka, että liikevaihto olisi 3,5 miljoonaa euroa kuukausi, niin tuolla tilauskannalla se tarkoittaa noin puolen vuoden
tilauskantaa, joka on sitten tähän markkinatilanteeseen ja oikeastaan niin kuin meidän normaalikin tilanteeseen nähden niin ihan hyvä. No mennäänkin tästä sitten tuonne juurikin tilauskannan ja uusien tilauksien puolelle. Kommentoitte melko positiivisesti tuota uutta kauppaa elokuussa, ja Q2:lle teillä asu varsin mukava määrä uusia tilauksia, vaikka sieltä nyt oikaistaan siis se yksi iso projekti tilaus pois sen takia, että hahmotetaan sitä jatkuvien tilausten virtaa, niin uudet tilaukset jää kuitenkin noin 9 miljoonan euron tasolle Q3:lla liikevaihdosta ja tilauskannasta laskettuna, niin vastasiko tämä teidän omia odotuksia? Kyllä se aika lailla vastasi, että, ja totta kai sitten jos ajatellaan sitä just sitä siirtymäleikkauskohtaa sen kuun vaihteet, että mikä kirjautuu millekin neljännekselle, niin kuitenkin, niin kuin me kerrottiin tuossa otsikossa, että näkymät on ennallaan, niin se kaupan käynti on jatkunut ihan normaali tasolla myöskin sitten tämän niin kuin Q3 katsauskauden jälkeen, ja siltä osin näkymät näyttää ihan positiiviselta. Tässä tämän vuoden aikana talotehtaita ja rakennusliikkeitä on jo jonkun verran pudonnut pelistä. Monet on varmasti lukenut konkurssiuutisia lehdistä. Niin näettekö te jo tämän tarjonnan vähentymisen konkreettisesti markkinoilla vai pitääkö kysyntätilanteen olla parempi ennen kuin se alkaa kunnolla näkyä? Niin, kerrostalon rakentaminenhan on noin 5% koko rakentamisesta. Ja sitten jos verrataan siihen tätä matalaa rakentamista, eli johon menetään yksi kerros sen elementti, eli omakotitalo, paritalo, rivitalon rakentamista ja vastaavaa, niin sehän on niin kuin alle puolesta kerrostalon rakentamisesta. Eli puhutaan noin 20% rakentamista, johon tämä on voimakkaiten iskenyt, eli asuntorakentamisen tämä rakentaminen. Ja kuitenkin sitten liikerakentaminen, teollinen rakentaminen, julkinen rakentaminen on säilynyt niin hyvällä tasolla, ja siinähän näkyy nämä lappu oli sitten vahvuus myöskin, että meillä on useita tukijalkoja, joiden varaan tätä toimintaa on rakennettu. Ja totta kai tämä asuntorakentamisen romahdus on ollut poikkeuksellisen kova. Eli sehän on niin kuin tullut, puhutaan jopa sotien jälkeen, että se on niin kuin hiljaisimmalla tasolla siellä, ja totta kai se näkyy meilläkin voimakkaasti sen elementin kysynnässä, mutta nyt jos miettii niin seinäelementtien valmistajia ja tämä projektiliiketoimintaa, missä myöskin sitten on niin ollut mukana yrityksiä, jos ajatellaan tuo KV-liiketoimintakauppa, sehän on ollut yksi keskeinen kilpailija myöskin sillä puolella sen Castellin asiakkuuden lisäksi, sehän nyt on meillä. Sitten Sikla on ollut projektipuolella myös mukana siellä vahvasti. Sitten onhan siellä Lehto myös ollut sillä puolella matkassa. Ja sitten tuo Jukkatalosta naapurista, niin ja sen lisäksi niin tämmöisiä pienempiä toimijoitahan on niin kuin lopettanut elementtien valmistusta, että tämä konsolidaatio niin kuin etenee tätäkin kautta, ja sitten se näkyy sitten myöskin tuolla kysynnässä niin kuin meidän suuntaan, että vaikka on niin kuin hiljaista jaksoa menossa asuntorakentamista, niin silläkin puole kuitenkin kauppaa nyt tälläkin hetkellä tehdään, ja myöskin sitten tuohon niin kuin lomarakentamiseen ja julkiseen rakentamiseen, ja varsinkin tuonne Pohjois-Suomeen Lappiinkin on tehty aika paljon kauppaa sitten. Ja tässä olikin aasinsilta melkein mun kaikkiin loppukysymyksiin, mutta jatketaan tuosta asuntorakentamisen markkinatilanteesta ja siitä skenaariosta, minkä varaan te suunnittelette omaa toimintaanne loppuvuodelle. Millainen se skenaario on ja onko se muuttunut yhtään tässä loppukesän ja syksyn aikana? No kyllä, jos me alkuvuotta tarkastellaan tuossa, niin Pyhänä tehdään pyöri yhdessä vuorossa ja tekemistä niin ei ollut riittävästi. Toki sitten siinä alkukesästä oltiin jo osittain se kahdessa vuorossa ja kyllähän nyt se semmoinen tilanne meidän ymmärryksen mukaan ja markkinatilanne, että se pohja ollaan katsottu asuntorakentamisessa, ja nopeitenhan lähtee elpymään sitten tämä matala rakentaminen siellä, ja se matala rakentamiseenhan odotetaan, niin kuin, että se ensi vuoden toisella vuosipuoliskolla lähtisi
lähtisi sieltä niin kuin pienoiseen kasvuun. Toki nyt jos katsoo tätä loppuvuotta tässä, niin niin kuin sanottu, tilauskantahan meillä on ihan ok hyvällä tasolla siinä. Ja sitä kauppaa pitää sitten tehdä ennen kaikkea tuonne ensi vuoden puolelle. Ja sitten muuten, jos niin kuin mietitään ensi vuoden näkymiä kokonaisuutena, niin tässä vaiheessa odotetaan ensi vuodesta aika lailla samankaltaista meidän näkökannasta, mitä niin kuin on tämänkin vuosi ollut. Toki sitten siihen, että loppuvuodesta pientä piristymistä asuntorakentamisen puolella on tämänhetkisen ymmärryksen mukaan odotettavissa. Mutta meidän organisaatio on tehnyt erinomaista työtä sillä puolella, että jos ajatellaan, että tehdas kuitenkin on saatu Pyhännän tehdaskin täyteen myytyä, Pälkäneen tehdas käy täydessä kahdessa vuorossa, ja sitten niin kuin tuo Vetelin tehdas, mitä nyt on sitten rakennettu siihen kuntoon, että se on valmiina sitten kun kysyntä rupeaa kasvamaan siihen, että pystytään saavuttamaan ne meidän sille asettamat tavoitteet tuolla kattoelementtipuolella. Eli meillä fasiliteetithän meillä alkaa olla aika hyvässä kunnossa niin kattoelementtipuolella, niin myös niin tulevaisuuden niin kasvutavoitteiden saavuttamiseen. Avaatko vielä kuulijoille ihan lyhyesti, että miksi on todennäköistä, että nämä matalarakentaminen toipuu ensimmäisenä tuolla asuntopuolella? No jos ajatellaan niin nyt tätä kerrostalopuolta, kerrostaloasuntoja on valmistunut hyvin paljon, ja sitten nyt uusia ei tosiaan ole käynnistetty, ja sitten tämä vanha kantahan pitää pystyä myymään sieltä ensimmäisenä pois, ja sitten tämmöinen kerrostalon projektin niin käynnistäminen, niin sehän vaatii huomattavasti enemmän kuin tämmöisen yksittäisen omakotitalon tai rivitaloasunnon käynnistäminen, eli siinähän on sitten kerrostalopuolella, niin sinähän pitää pystyä myymään kymmeniä asuntoja ennen kuin se lähtee käyntiin sieltä. Ja sitten taas tämmöisen yksittäisen asunnon, omakotitalon, paritalon, rivitalon, jossa taas sitten, joka voidaan käynnistää paljon nopeammin, joka vaikuttaa sitten hyvin vahvasti täältä niin kuin kuluttajien luottamuspuolella. Ja siellä on sitten patoutunutta kysyntää myöskin, joka sitten nähdään, että se lähtee sitten paljon nopeampaa käyntiin siellä. Kyllä, kyllä. Eli hyvin looginen mekanismi siellä taustalla. No, mennään sitten tuohon Jukkatalon konkurssiin. Jukkatalollahan on tehtaat siinä aivan teidän Pyhännän tehtaiden naapurissa, ja te olette kasvustrategiassa suunnitellut laajentavanne Pyhännän tehtaita. Onko siellä teitä kiinnostavia tiloja kautta laitteita esimerkiksi tällä konkurssipesällä tai muilla toimijoilla tällä hetkellä hallussa, ja miten tämän tyyppiset investointimahdollisuudet suhtautu sitten orgaanisiin kasvuinvestointeihin teidän näkökulmasta? Joo, mehän ollaan kerrottu niin kuin tässä tiedossakin esille se, että me tavoitellaan niin kuin merkittävän markkinaosuuden ottamista yksi kerros sen elementti puolella, ja sitten jos miettii meidän Pyhännän tehtaan nykyistä kapasiteettia, niin viime vuonnahan me Pyhännän tehtaalla tehtiin reilu 23,5 miljoonaa euroa liikevaihtoa, ja sitten nähdään, että se on niin kuin aika lähellä sitä maksimia, mitä tästä nykyisestä tehtaasta voidaan irti saada, ja sitten ollaan kerrottu sitten sitä, että tarvitaan lisää kapasiteettia, ja jo pelkästään sitä tuon KV tai tuon kasteliottamien asiakkaaksi tarkoittaa sitä, että niin kuin tämmöisen normaali kysyntätilanteessa meidän nykyinen kapasiteetti ei riitä. Mehän on selvitetty jo pitempään pyhännäläisesti tämmöistä niin kuin uusien tehtaiden ja tehtaiden rakentamista ja kone- ja laiteinvestointipuolta, eli sitä niin kuin on suunniteltu jo pitkään siellä, ja totta kai tuossa naapurissa on elementtitehdas, joka on toki vähän erityyppinen kuin meillä, mutta siellä on noin 10 000 neliöä tilaa, ja siellä on kaksi kokoonpanolinjaa osavalmistuspuolta, ja onhan se yksi asia, joka pitää selvittää ja katsoa, että mitä se tarkoittaa sitten kokonaisuutena, ja olisiko se semmoinen vaihtoehto, joka on sitten meidän kannalta järkevä. Jäädään odottamaan siitä uutisia. Otetaan sitten viimeiseksi teemaksi toi KV Components -yritysosto ja tuotannon siirtäminen Raahen tehtaasta, minkä tiedotte tuossa hiljattain sulkevanne, niin
Pyhännän suuntaan. Miten se on edennyt ja onko tämän kastelliyhteistyön volyymi toistaiseksi vastannut teidän odotuksia? Se haltuottohan on sujunut ihan suunnitelmien mukaisesti ja siellä Raahen tehtaassa on tuotanto lopetettu ja siirretty kokonaisuus tähän Pyhännän tehtaalle. Siltä osinhan tämä projekti on mennyt niin hyvin ja asiakas on erittäin tyytyväinen tähän kokonaisuuteen. Sieltähän nämä projektikohteet siirrettiin ensimmäisenä ja sitten niin viimeisenä nämä kastelin kohteiden tuotteiden valmistus ja sitten sitä on niin sovitettu, integroitu ja muokattu sitten sitä tuotetta sellaista, että se soveltuu niin mahdollisimman hyvin tänne meidän tehtaisiin ja sitten parantaa myöskin meidän asiakkaan kilpailukykyä. Eli se on mennyt ihan suunnitelmien mukaisesti ja se, mikä tässä matalassa kysyntätilanteessa on niin positiivista, niin tämmöiseen niin haltuunotto on niin paljon helpompaa kuin tämmöisessä normaalissa tai kovassa kysyntätilanteessa. Sitten tuohon kysymykseen, että mikä se volyymi tai onko se vastannut se volyymi sitä, mitä niin kuin ajateltiin. Toki kysyntähän on nyt hyvin alhaisella tasolla. Sitä, että mitä se tarkalleen ottaa on, niin meistä niin kuin voitte yleistä markkinatilanteesta sitä lukea ja selvittää, mutta onhan se tässä vaiheessa sen verran alhainen että tarkoittaa karkeasti tänä vuonnakin sitä, että niin kun tuloslaskelman mielessä niin sen vaikutus niin kun on siellä tulosrivillä niin kun plus miinus nolla tällä hetkellä siellä, mutta tämä on pitkää peliä ja Kasteli on Suomen yksi tunnetuimpia ja luotetuimpia talomerkkejä ja he tulevat sitten tulevaisuudessa. Niin kuin on kerrottu, niin se potentiaali pelkästään Kastelin puolelta on meille noin 10 miljoonaa euroa. Ja sitten kun sitä täyttä volyymiä siellä ajetaan ja mietitään meidän kiinteiden kulujen kasvua, niin oikeastaan niin myynti- ja käyttökatteen väliset kulut, niin ei juurikaan tämän myötä ole kasvanut. Toki se liikearvo poistuu sitten rasvittaa meidän tulosta siellä, kun me tehdään passin mukaista raportointia, mutta tämä oli iso strateginen liike. Me ollaan kerrottu, että me niin kuin halutaan tiettyjä asiakkuuksia markkinoilta ja tehdään töitä, ollaan aktiivisia myös sen suhteen, että tämmöisiä asiakkuuksia saataisiin tulevaisuudessa myös lisää. Kiitoksia paljon haastattelusta, Jarmo, ja menestystä sekä lyhyelle tähtäimelle että pitkään peliin. Kiitoksia.